No niin jo. Tervetuloa Overwatchin pariin. Tänne Janin jouluisiin tunnelmiin. Tämä on jouluiset tai joulupelit. Kolmas ja viimeinen osa. Elikkä nyt pelataan Overwatchin tätä Yeti-hanttia. Varmaan ja sitten yksi main snowball offense. Ja me mennään varmaan näin jetiiksi. Äijä. No, game found. Signing game. Nepal villageen. Näin jetillä. Pikku jeti. Tämä joi meiksi. Palataan waiting for players. Eko asettiin jetiä. Palataan sitten meillä, jos on pakko. Waiting for players. No. Katsotaanpa siihen asti, että löytää peliä. Tää on mun netti vähän bukoo. Koota löysi jo pelin. Eipä sitä tarvitsisi kipotakaan. Jaa, jos mä... Your hunter, go. Mennään. Tämä on tosiaan helppo voittaa jetillä, mitä mä oon pelannut itse. On mullakin keinot. Kuinka? Okei. Yeti, where are you? Se oli niinkin tyyli jotain miljoona HP. Mä tein siihen ekat kaksi osua. 3, 4, 5, 6. Oh my god. On tosiaan, kun se syö jotain 4 lihapalaa, niin siitä tulee tämä rakeapina. Ja mun netti vähän tässä bugailee. Toivottavasti se ei paljon bugaa, niin ois hyvä. Etkä ottaa sitä lihapalaa. Otat sitten. Tietenkin. Kai mun pitää syö lihaa, mä oon jeti. Ja me ei tässä tosiaan kuolla 3. Jes, mä en kuollu sinne heti, moi. Hirkenä taakki, hukat. Että hedu. Hyvä, tappakaa se. Ihan... Näin on voitettu jetihantti. Victory! Mennään sitä meisselin mei lumipallosta vielä. Ja katsotaan play of the game. Dang. Pane 2. 1. Ja vielä se toinen siitä, noin. Ois sanonut vielä 3 on ne osuhii. Kun mä ja meitä ollaan niin taktisia. Mä saatan sen levun tästä ensi matsista ja sitten mä saan tämän. Niin mikäs mulla jäi siis kesken tämä puhe, eli siis jos mä voitan, tai voitetaan, niin mä saatan ehkä saa tämän matsin jälkeen lootboxin, interboxin ja se on kiva sitten katsoa, olisi löytynyt alusta alkaa peliin. Ja tää muuten bugaa. Tämä mennään uuteen peliin. Nyt jos on se sama peli. Eikä hyvin. No. No nyt löytyy ainakin eri peli, koska eri mappi. Mutta onko tämä sitten just alkanut? Toivottavasti on. Jes, tämä on just alkanut. Niin nyt saa vihdoinkin kuvaa tuota May Snowball Offense Game. Tosta on mun taktista.
No ei. Vähän riskiä oltais sitä kautta mitään Ice World eikä mitään. No troller oikeesti. Mä en ammu heti. Niinpä tietenkin. Takas se. Noin. Olen kolmessa kolmessa. Voi että... Laitamme tota. Mene sinne. Lämme noin hiljaa. Mene kovaa, mene kovaa. Hyvä. Sitten noin toinen osuma. Vielä yksi. Good. Noin, hyvä. Round one. Mennään uusi. Tämä main cute. Tai no snowman tuo joulussa. Kyllä. Mennään. Tämä video on ollut pelkkää meitä. Mei. Se pikku tyttöinen. Mulla ei oo elämää. No eikö mukaan osunut? Katsoppais yksi tyyppi tässä videossa. Sitten oot sinä, joka katsot tätä videota. Sitten täällä on joku sille fani sille vihulle, mä tapaan sen sille. No. Mikä no? No. No. Katso se, mä mietin seurasta. Mä tapoin vimpa. Kyllä. Hyvä, minä olen onnellinen. Sä kyllä kolme, saanko vielä ultia tähän videoon? Eikö snowman? Snowman! Snowman! Tätä nyt enää imouttaa sinne. Meni vampyyri. 2-0. Tässä koittaa laukoa. Mullumet. Sitä on. Hyvin. Plottojen avihuut. Pam! Kyllä! Victory! Näin se voi tulla kolmella tapolla. Herodemageddon ei nyt ole mitä on, mutta se ei mitään väliä ole. Noin ja... Siitä matsi loppuu ja saadaan lootboxikin. No ei saatu. Jaa, ei silloin väliä. Katsotaan paljonko se jäi yhdestä pisteestä tietenkin. Mennäänkäs nyt tieltä pois, hus. No aika vähän sitä jäi, mutta joo. Nähdään ensi videossa. Moi moi.